No tietenkin kalaa, se on selvä. Oikeastaan kaikki muukin meidän keittiömme tulee Chipstersiltä. Se on erittäin laadukas ja laaja-alainen toimittaja. Chipstersillä on erinomaisia tuotteita, erinomaisia oivalluksia. Valmiiksi pilkotut salaatit säästää todella paljon aikaa. Me ollaan oikeastaan saatu niin hyvää palvelua ja ollaan oltu niin tyytyväisiä kaikkeen, että kyllä Chipsters on nykyisin meidän yhteistyökumppani. Sehän on aina ilo saada uusia inspiroiva resepti tai idea omaan työhönsä. Monet näistä Chipstersiltä saaduista ideoista jääneet elämään meidän keittiöön ja riistaan aivan omaa luokkaansa. Näin laadukkaista raaka-aineista on helppo luoda uutta, tehdä klassikoita. Ja se on ilo laittaa ruoka esille. Näyttää tosi hyvältä. Meistä parasta on se, että aikaa jää enemmän asiakkaiden kohtaamiseen.